Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon Story Cyberslotin pariin. Minun nimeni on Rimpola. Ja jatketaanpas peliä. Hei, minä kuulin, että sinä unohit syödä. Joo, unohit syödä. Aamupala, ei mitään, joo. Se on vaan huhu, me roskikseen, Jans. Joo. Joo, farmilla. Hei, eikö se ole ihan niinku, että hä? Mikä? Rikoitko siihen luoko siihen jotakin teitä? Se on huhu, kaikka huhua. Kysymys, mikä vaan sinä tyyppinen on jälkeenäkin käyttää tommost niinku viittaa? Niin Alpo ja kuka? Mitä? Anteeksi, mikä sun kysymys oli? Mikä vassinen tyyppi? Niin vassinen tyyppi. En minä voi. Vassinen tyyppi. O, A, I, A, O. A, A, O, I, A, A, O. Onks Kalsari Kalle mikä? En mä tiiä. Onks Omnimon? En mä tiiä. Onks Leo? En mä tiiä. Onko Leo Parimonilla? Daftmonilla? En minä tiiä. Vaikka Kalsari Kalle. Kalsari Kalle on vastaus. Farvilla on kuule semmonen homma touhu. Kysymys. Mitä tarkoittaa intialainen kesä? Tää. Lämmin ilma alussa. Semmonen lämmin sää lähellä kevättä. En minä tiedä mitä ihmettä. Pirra on kuule farvilla semmonen kuulinta huhu. Aha. Okei. Okay. Jaa, onko mammakin lähettänyt jotain? Onks mä unohtanut vastata, että mun mammalla jossain välissä? Oho! Mä olin unohtanut. Siitä on vuosia, kun me piletimme yhdessä. En voi odottaa. Minulla on sinulle lahja. En tiedä mikä lahja, mutta ainakin sanotaan nyt näin vaikka. Okei. Elikkäs. Meidän seuraava tiemme kävisi tarinallisesti tuonne noin digitaalimaailman ilmeisesti, että me voitais jatkaa tää tarinallisesti, mutta minulle on kerrottu, että minun täytyy mennä tehtäviä, eiköhän mitä. Okei, okay, no anyway, katsotaanpas. Puhutaas vaikka ensin Aratalle, moi! Hei! Okei, okay, kiitos. Meleekö ne? Sehän oli lyönti, minä sinulle sanon niin. Aha, kiitos. Oli lapsellista tehdä semmosia asioita, mutta ei se nyt on niin pahakaan juttu, no ei tietenkään. Hei Rimpul, no mitä? Häh? Missä? No siis, tieksie, kun se on semmonen homma. No mikä? No siis, mä en ymmärrä sua. Kiitos. joo. Aiotko siellä tuijottaa minua hiljaa kaiken päivän vai mitä? Nyt! Järkeä aivoihin Rimpula tai jotain sellaista. Se on outoa ja todella noloa nähdä tuollaista. Se on sun juttu, mut silti. No. Totta puhuen. Minulla on jotain, mitä minun pitäisi pyytää sinulta. Mitä? Koska kaikki ongelma, mitä minä olen tehen aiheuttanut ja jossus, niin minusta tuntuu, että minä en ole enää niin vahva niin kuin ennen tai jotain sellaista. No voi. Minä vaan... Minua ärsyttää, että kaikki kuuli juttu sinulle ja Nokialle, joten... Minä haluan, että sinä tulet kanssani hetkeksi. Minä failaan tästä ihan oikean tapauksen. Joten se on sun, osa sun työtä, eiks jee? Joo, kyllä. Päästään takas etsivä hommi. Etsivä nuorisotyöntekijä, mikähän? Okay. Joo. Okidoki. Saadaanko me käydä puhua kaikki läpi? Eihän joku näistä laukaisi sitä, että me jatketaan tarinaa. Nyt ei ole tarkoitus jatkaa päätarinaa. Moi! Ei tässä heitä meitä digitaalimaailma. Moi. Pitäisikö mennä tallentaa varmuuden vuoksi? Eikä tarvi. Moi! Minä olen... Olen mutta kuten näet, minut... erotettuun pojasta ja... Minä
palasin oman kroon. Joo, se oli hyvä suunnitelma pelastaa poika. Minä haluan kiittää sinua, Emil. Mutta toimin tänne takana, niin hänkin, eikö hän tämä sanota. Joo, se on semmonen homma, että oho, kyllä minäkin oon oikeesti kallan, mä voinkin näytä siltä. Kyllä sä oot kallan, sä näytät ihan kallan. Anteeksi. Mutta minä oon ottanut hirveesti tämän niin minä en pysty auttaa. Digitaalia ihmismaailma, kaikki riippuu nyt sinusta, usko pois. Usko pois! Eikö sinä usko? Älä mene pois! Tule takas! Saa kyllä. Moi, mitäs Nokia tietää? Voi voi, haluatko se mennä, kun minä ja Omega Monni, niin me ollaan valmiita. Tämä on tärkeää! Onko sulla sun nenäliinat? Onko hampaat pesty? Onko käynyt vessassa? Äläkä unohda! Eikö joo? Eikö nyt joo? Alfa Mon on oikea saa! Minä olen rakastunut teidän maailmaan. Minä en halua lähteä ilman mitään, joo no kyllähän sä tiedät, niinku, ilman mitään... jotain en muista suomalaista sanaa regretille. Kun olet valmis, niin kerro! Omnimaan! Omnietta! Omnikamona! Haluatko mennä digitaalimaailmaan? Meillä ei ole aikaa. Tee valmistelut. Hopu! Terve. Minä ottaa sinut takas officeen, jos sä valmis oot. Haluatko siihen mennä? Haluatko, että... Tehdäänkö valmistelut? Oota, mä puhun vielä tälle yhdelle jäpälle. Jaa. Moi! Kaiken tämän ajan minä olen yrittänyt tehdä jotain niille ihan omillani. Mutta joka kerta kun yritin, niin kaikki meni päin mäntyvä. Mutta tällä kertaa kaikki meni hyvin. No nyt mennään toimistoon. Mennäänkö toimistoon? Mennään toimistoon! Mennään toimistoon. Mennään toimistoon! Okei. Okay. Odotas, mä katson vähän tänne. Herra Jumala! Eikö okei, okay, antaan kaikki. Mä katson, että herra Jumala, täällä on paljon tehtäviä. Joo. Joo. Meillä on aika paljon sivutehtäviä, mitä voitais tehdä. Aloitetaanko me helpommasta päästä? Tässä on... Jossain oli kahden. Tämä on kahden täyden tehtävä. Asiakas Biomon, paikka Shinjuku. Missähän sekin on? Biomonin unelma on lentää taivaissa. Mutta mitä ikinä... Miten paljon ikinä Biomo yrittääkään, niin se ei oo auta. Auta Biomonia. Okei, jos ei muu auta. Apua väärä, kakka. Katsotaas vähän näitä tavaroita täältä. Tavaroita. Vähän muistia lisää. Nyt meille mahtuu oikeasti varmaan nyt. Nyt mahtuu mun kaikki... 11 vahvinta digimonia, mitä mun tällä hetkellä on 11 vahvinta digimonia, niin ne mahtaapi mahtua nyt kaikki, niin. Mahtaapi nuo mahtuva. Mitäs askaa sulla on? Moi. Johtaja. Kyllä. Uusi tapaus on pistetty tuonne. Joo, digimonilta. Otappa se. No minä otin just äskenkin uuden. Kyllähän näitä riittää. Se on vähän outo tapaus. Ja ihmisen täytyy hoitaa tämä. Se on liikaa Digimonin sydämellä ja... Minä olen päättänyt, että sinä huolehdit siitä. Sinä voit valita, milloin aloitat. Joo, tsekkaa aina ja tule takaisin ja Juno vähän niin silleen, kyllähän se tiedät. Joo, me ollaan välikynyt takaisin päästy tähän niin kuin meidän, ihan tähän meidän normielämään. Minulla olikin jo vähän ikävä, se Aratapossa oli kyllä semmonen este minun tielläni, että huhhuh, mutta nyt ollaan päästy niin kuin takaisin elämään äärelle. Rintula! Missä sinä oot? Mitä sinä teet juuri nyt? Herra Jumala! Minä! Minä haluan taistella jotain voimakasta vastaan! Täällä! Minun täytyy saada yksi tai minä sekoon ihan oikeasti! Minä haluan... Minun aivoni juoksevat liian lujaa, että minun suu pysyis perässä! Hei, mä ymmärrän. Mulla on ihan sama ongelma aina. Minä haluaisin sinun Digimonit, että ne haastaa mun veven.
Jaa, just niin. Sitä mä haluun. Taistelu, sinä vastaan minä, haha. Mutta me emme voi mennä nyt vaan niin vaan niinku vanhaa paikka. Joku erityinen paikka täytyy olla. Semmonen kunnon sellainen. Nyt mä tiedän. Teidän se hyvin mun meidän muistille. Tärkeässä paikassa meille. Tiedät kyllä. Itse asiassa mä en muista, mutta kiitos. Ehkä mä muistan siinä vaiheessa, kun se... Joo. Mm. Siitä tulee täydellistä. Minä menen sinne edeltä. Älä odottele liian kauan. Tää on super tärkeä, tiedätkö? Minä olen jo tehnyt tapauksen tästä, joten sä et voi sanoa ei. No voi saakeli. Nää on pian, alright? Alright! Yeah! No niin, meidät on haastettu. Pikäs! Oi paha, mä luulen, että nyt mä kyllä jotain. Oot sä ihan kunnossa? Lepäänyt hetki. Joo. No niin, tästä me päästiin digilapraan. Kyllä, kyllä. Mä olen jo niin pitkään mennyt sen puhelimen kautta digilapraan, koska mä en muualta päässyt. Unohdin jo, miten tänne alun perin mennyt. La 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 la. Voi veljet, mitäs kuuluu? Tänne. Sinä olet tullut! Minä olen odottanut sinua! Ihanko oikeesti? Minulla on pyytä sinulle! No mitä nyt? Minä... Se on aika simppeli. Eikö se ei ole simppeli? Kyse on kohtalosta. Kohtalosta? Kohtalosta. Minä olen jättänyt tapauksen toimistoon. Otappa katse siihen suuntaan. Lisää tapauksia. Paljon tapauksia. Kiitos. Hehe. Ihan etukäteen. voi veljet. Seppo. Sun nimi vaihtuu nyt. No joo, oli aikakin. Seppo on niin naurettava nimi. Eikä oo, se on paras nimi. Sun nimi on nyt PM. Oh yes, mä olen BM. Minä olen super BM. Minä olen ainut ja oikea. Ja tässä on BM, pikkuveli Pikkunen. Voi räpäkäpäleet. Okei, ei saakeli. 20 minuuttia on mennyt ja me ei olla saatu mitään aikaiseksi. Joko me lähdettäis johonkin, mut mihin me pitää mennä? Mihin me pitää mennä? Oi ei. Mä en tiedä. Me otettiin se Biomon tehtävä, mutta mihin sä sanoit, että meidän pitää mennä? Käydäs vielä täällä. Tervetuloa vaan. Aivan herra jumala, meillä on paljon tehtäviä. Muutama hassu. Shinjuku. Okei, mennään Shinjukuun. Mä unohdin taas katsoa farmiasiat. Mä oisin voinut katsoa farmiasiat. Ihan sama, nyt me ollaan tarpeeksi oltu jo digilabrassa. Katsotaan myöhemmin. Mennään farmin. Hei, mitäs täällä myydä? Tervetuloa! Tervetuloa! Minä tulin tänne myymään itseäni, eiköhän? Tervetuloa! Haluatko sinä ostaa paska? Ha! Ostaa paska! Osta sinä paska saakeli! Minä lyön sua turpaa kohta! Mun jumalauta, minä vetän sen kohta kuule saakeli! Mitä sinne lujaa kätteen, että ei oo ikinä vetäis... Kiitos oikein kovasti. Okei, okay, joo, hienoa. Aivan ihan... joo. Uppa, uppa. Shinjuku! Shinjuku! Missä on Biomon? No niin, nyt meillä on kunnon badass-tiimi. Kato, kun meillä on juna mukana. Eikö tiedä, miten sen kulkisi? Saakeli, täällä on niin... ihan perhana naadasta. Eihän täällä voi juna kulkea. Missä edes on raiteet? Moi, Biomon. Hei! Oletko sinä se, joka tuli hoitamaan minun ongelmani? Minä rakastan taivasta, mutta minä en voi lentää. Ja unelmani on lentää korkealle taivaisiin. Luuletko, että sinä voit tulla ikinä? Eikö? Luuletko, että minä ikinä onnistun siinä? Sinun täytyy puhua Digimonille, joka osaa lentää. Luuletko sinä, että jos... Minä olisi pitänyt puhua Digimonille, joka voi lentää. Ennen kuin minä puhuin etsivälle. Juuri niin, Haukmonille! Minä oon varma, että se voi opettaa minua! Mulla on tässä tämmönen BM. Minä oon varma, että Haukmo olisi pujassa! Minä menen sinne, kun minä oon hoitanut minun juttuni. Minä sinä edeltä! Sipuu japaa jopassa. Minä kun luulin, että BM voi opettaa, mutta ei sit... Minä en saakeli opeta yhtään mitään perhana, minä en saakeli... Potkaisen mielomme. Tyhjää, kun opeta mitään. Saakeli! Okei. Okay.
En oo mikään perhana opettaja. Opettaminen on naurettavaa ja oppiminen vielä naurettavampaa. Minä vihaan oppimista ja opettamista ja kaikkea siltä väliltä. Okei, hieno homma PM, aivan ihanaa. Saanko mä kutsua sua silti Sepoksi, vaikka mä nimesinkin sun PM:ksi? Et saa, minä oon PM. Minä oon Super PM. Terve! Sinä olet myöhässä! Mä tulin niin nopeeta kuin pystyy! Kato, minä pääsin tänne ensin! Sä oot teleporttaja. Hei! No mitä minä voin tehdä teille? No kun minä haluaisin oppia lentämään, voitko sinä opettaa minua lentämään? Aa, sinä olet siis aivan surkea lentämisessä. Aivan hirveä surkea. Höh? No pahoillaan, niin minä tarkoitan todella surkea, aivan hirveä. Eikö, joo, sä oot ihan paska. Auto lentotapa. Anteeksi, minä en sanonut mitään. Se on aivan hirvittävää, minä oon vihainen sinulle. Minä tulin tänne asti ja sinä vaan haukut minua. Olehan varovainen, varo mitä teet, Hagmon. Hei, katoppa tuonne, tuo jätkä tarvii apua. Mitä, missä? Biomon, calm down, you're not very nice. Kyllä sä jotenkin selviät, Mahdotonta! Ei tää näin toimi. Ja jos toimikin, niin... Joo, ei me sua tarvita, häh? Bioma on vihainen ja ei kuuntele mitään, mitä mä sanon. Pysäytä Biomon! Nyt minä tulen! Täh! Ikuzo, minna! Biomon! Haluatko sinä hoho? Haluatko siihen turpasaunan? Tuo oli pahin virheesi, tipu. Aina kun minä näet, herra jumala, sehän resistoi minua. Hyökkäykseen! Mitä? Oho, se ei kuollut siitä. Joo, tähän pitää ottaa kovat keinot käyttöön. Minäpä laitan kovat keinot käyttöön. Keisarin nyrkki! Mitä? Ettekö te osaa mitään? Minäpä näytän, miten tämä hoidellaan. Destruction Cross! No jo, on kestävä pikku tipu. Perhana minä sinulle näytä! Nyt saat tietää, miltä maistuu kuolema. Acceleration Boost! Oh yes! Sonic Boy! Ai helvetti! Hyvä on, tästä lähtee. Chaos Flare! Boom, bitch, get out the way! No sinne meni, saakeli tipu. Susta mulle on mitään vastus, perhana. Oh yes, me voitimme. Me teimme sen, Huhhuh, minä luulen, että me kuollaan. Ai! Pia, mä olet siellä kunnossa? Joo, anteeksi, Hagmon. Mitä? Minä tiedän, että minä tulin tänne, kun minä halusin, että sinä opetat minut lentämään, mutta kukaan ei opeta minua lentämään. Ei, sinä vaan tulit tänne ja tulit kysymään ja sitten minä olen vaan ilkeä sulle, joten minä se on pahoillani täällä. Otetaanhan pikku lepotauko ja sit aloitetaan sinun lentoharjoitus, eiks niin? Jää! Chirp chirp! Olemme suorittaneet tehtävän onnistuneesti. Sitten me menemme hakemaan seuraavan tehtävän. Eiks jää? No music, no life! No... Aster, no life, vai miten se on? Onks täällä mitään huutomerkkejä? Ei, no en mä sit jaksa puhua kellekään. Tossa oli toi mun ex-girl-friendi, mutta minä en puhu silleen. Ei se kyllä oo mikään. Voi saa, krimissa on ruokkaa ja hirviä nälää. Mopolla ajellaan varovasti, ettei kaaru kallis lasti. Meillä on kaikenlaisia kulkupelejä, mutta sitten pikkusia päällä ei ole kulkupeliä. Voi. Moi kaikki, minä olen Digimon käsittäjä, moi kaikki. Minä olin Digimon etsivä. Nuoriso etsivä työntekijä, mikä. Noin, se on tehty. Aivan ihanata. Hyvää työtä! Nyt otetaan kuppi kahvia! Joo, juokastaan kuppi kahvia. Okei, mitäs seuraavaksi? Mikäs tässä on?
Desperate Little Seekin babysitter. Jaha, lastenvahtia. Mennähän lastenvahtihommiin. Impmon. Minä tarvitsen lastenhoitajan. Sinun täytyy leikkiä lapsen kanssa. Haluatko yrittää? Onko tää nyt Impmon, joka tämä on lähettänyt, vai onko Impmo se jo... Mä en oikein tiedä. Onko Impmo se, jota pitää vahtia, vai onko Impmo jonkun mamma, ja se sanoo, että sen vauvaa pitää vahtia. En tiedä. Se selviää tässä jaksossa. Hei, mihin mun piti mennä? Mä en kattonut. Saanko nyt? Broadway 3. kerros. Okei. Okay. Onko tää Broadway? Apua, mistä se kartta olikaan? Okei, okay, tämä on Broadway. Hyvä, mennäänpä 3. kerroksiin. Anteeksi. Haloja, ootteko te nähnyt semmoista impparipimpparia? Impparipimppari. Saat 5 markkaa, jos tuut esiin. Impparipimppari. Siinä on impparipimppari, eikä ookki. Let's do this! Jos tällä on joku reittiinsä, miten tää pitää mennä, niin mä en todellakaan muista. Listasta minä jo! Kaikki on resistanssiposseja. Itse asiassa me voitais vaihtaa tänne noin. Voitais vaihtaa kaiken tyyppiset digimonit tänne, niin otetaan vaikka samattaja tuohon junan tilalle. Ei junan tilalle. Ei me junan tilalle laitettu, pikkusen tilalle, niinhän se oli. Ogremonin tilalle. Heavens Knuckle! Saakeli! Jos turppaa haluut, niin turppaa se saa. Destruction Class! Junavoimaa! Oh yes! Ja nyt minä näytän teille, mistä todellinen kana oikeasti kakkaa. Jokaisella meistä on oman kakkapökylänsä. Miksei minulla ole moneen kohdistuvaa iskua? Mä oon ottanut ne pois, koska mä oon hylömmä. Perhana minä lyön teitä. Rakkaus Serenadi! Mitä ihmettä? Minä olen enkeli ja minä en suvaitse tällaista. Ai, ai, kävikin pii. Oh yes! Oh yes! Okei, tehdäänpäs taktinen veto. Tiedättekö mikä on taktinen veto? En minäkään tiedä. Semmonen taktinen veto, että me vähän muutetaan tästä PM:n taitoja. Me tarvitaan sille sellainen hyökkäys, joka kohdistuu moneen. Ja se täytyy olla fyysistä. Fyysistä voimaa. Okei, se ei tarvitse Destruction Cannonia, koska sen lopetusliike on jo pimeyden voimaa, niin ei me sitä tarvita sellaista. Okei, katsotaas, mikä täällä on joku hyvä. All Fowes. All Fowes, Fowes. Tää tekee enemmän tämän. Meteor Fall! Meteor Fall! Meteor Fall! Yksille mahtuu vain yksi tavara. Jostain syystä sille mahtuu vain yksi tavara. Voisinko mä venkslata tän kannin, että tää sais jossain välissä enemmänkin tavaraa, että mä en tiedä. Se nyt on PM. PM:nä se pysyy, kunnes toisin todistaa. Tuosta! Laitetaan vielä lisää hyökkäysvoimaa. Yes! Yes! Tänään seksiseppu vieraissa. Po. Anteeksi, mulla ei ole mitään ongelmia. Minulla ei ole minkäännäköisiä ongelmia, hyvä rouva herri. Herra! Ei ihan sama emme. Eikö hetki, oliks tulla vielä... Nänä niinä sä maka. Maka siiko siika. Maka siiko siika. Selviää tässä jaksossa. Se selviää tässä jaksossa makasiko se sika vai eikö se manu. Mistä minä voin tietää makasiko sika vai eikö se manu. No niin hieno, aivan ihanata. No niin jatketaan. Mennään vaikka tänne. Hop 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 hop. Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Sakeli sokkelo. Kuinka selviämme tästä sokkelosta? Se selviää tässä jaksossa. Mä en tiedä, onko se Impmon täällä. Kyllä se varmaan on, kun meidän kannan tänne päästä. Kyllä se varmaan täällä jossain on. Täällä ainakin tavaraita me ei olla poimittu. Brainy Patcher. Brainy Patcher. Brainy Patcher. Jokaisella meistä on omat Brainy Patchonsa. Miltä sinun Brainy Patchosi näyttää? Kerro ihmeessä, ehkä minä voin auttaa sinua ongelmissasi, joita sinulla ei ole.
Mä en tiedä mitä mä selitän. Se on hieno homma. Voi veljet, mitä helkkari? Se on Black King Numemon! Minun täytyy päihittää se epäreilussa kaksintaistelussa. Ensin lisätään hyökkäysvoimaa! Attack charge of value! Seuraavaksi jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Hells HP for all Patletic Marmin Haapo. Ai sulla on tämmönen rikosliike. Kiva kun nyt vasta kerrot. Miks sä nyt vasta kerrot mulle Marine Angel? Se ei vaan kerro paljonko se hiilaa, varmaan aika paljon. Okei. Joo, tuosta tuommosta. Haija, nanomasin! Sein mainos! Power Energy! Piu! Chaos Flare! PM-voima! Oh yeah! No niin, johan jysähti. Ei jäänyt hirveesti jäljelle siitä kakkapökylästä. Sitä ei pelkkä kakkapökylä jäljelle. Kyllä. Quack. Mihinkäs tästä pääsee? Se selviää tässä jaksossa, uskopa. Ole hiljaa! Typerä poika. Ei siivoaminen mitään auta. Turpa kiinni. Sinä et tiedä mistä mitä. En niin, mutta et sinä. Turpa kiinni. Ole hiljaa. Ole itse. Hei! Mä olin menossa naimisiin. Oletteko te pappi? Joo, minä oon Seppo Pappi nimeltäni PM, eikö? No olen Seppo PM. Seppo on etunimi, PM on sukunimi. Eikö se ole hyvä homma? Mä oon niinku Seppo Blastmode. Oh yeah, seksi Seppo Super Blastmode. Mega muoto, eikö hän mitään myös? Meteor Fall! Minä vihkin teidät kuolemaan. Auraa! Mitä helkkaria, nyt loppuu pelleen. Saakkeli. Ocean Wave! Tiny Laser! Voi jumalauta! Destruction Crash! Boom bitch, get out the way! Sinne meni, haha! Et parana itseäsi. Holy light! Bling. Haha, sinut minä hakkaan leikite. Tämmönen riittää. No niin, mitäs mä sanoin? Kyllä minä tiedän. Oh yes, PM on voima. Alo, ja kuka soittelee? Joo, kuuntele, mikä liike on Noridini mukaan? Hyvä kysymys. Se on... hirvittävä määrä kristalleja! Määrin sinä persestä! Kiitos. Joo, mä olen Pedramon. Yo man, Chicago. Mitäs täällä on? Nyt on pitkä käytävä alas. Se tarkoittaa kuolemaa. Jokaisella meistä on oma kuolemansa. Garurumon! Ensemon! Garurururumon! Ensesesesesemon! Garurururururumon! Ensesesesesesemon! Tuli jo selväks. Meteor Fall! Ais, helvetti! Kettu tulta! Rakkaus ilmastaa! Katsotaas vähän tämän statseja itse asiassa tässä nyt, kun mä hoksaan. No joo, ättäkki aika huono. Mitäs sun intti oli? Intissä sä oot ihan hyvin pärjännyt. Okei, elikkä samattaja on käynyt inti, selvä. Sittenhän me teemme semmosen homman, että pistetään vähän taikuutta liikkeelle. Ocean Wave! Iskudaa, pizza boomeriaa! Heavens Knaku! Ai helvetti! Minua ei tehdä jotain, eiköhän mitä mä selitän. Oho! Okei, tuli selväksi. Altuin! I am Altuin!
the bar of equity. Okei, tehdäänpä semmoinen taktinen veto, että muutetaan vähän saman rajan nukkuja. Fyysisiä hyökkäyksiä sä et todellakaan tarvitse. Sä tarvitset taikaa! Jokaisella meistä on oma taikuutensa. Miltä sinun taikatemppusi näyttää? Tykkäätkö sinä tehdä taikatemppuja? Kerro ihmeessä. Aivan hirviä hyvä juttu. Seksi, se on. Aivan ihanaa, aivan mitä minä siinä. Seksi, se on karvonika. Moino Lauro! Joo! Joo, semmonen homma. Missä se sakeli impari on? Impari pimppari, missä sä olet? Tule esiin. Mä olen löykyn asia. Voi jumalauta, se jatkaa minun ihan hukkaa, perhana. Katsotaanpa pieni laatikko, mutta kun se on tuolla alemmalla tasolla, löytyy impari, moi. Ah, sinä olet se jätkä, joka se sakeli detective agency, eikö niin? Sinä olet se, joka lähetettiin lasten vahdiksi. Hyvä on sitten. Tules tänne. No siis. Ehkä minun olisi pitänyt kertoa. Minä olen se, jota sinun täytyy vahtia. Älä sano, että mun pitää etsiä sut joka paikasta koko ajan. On toinenkin Digimon, joka aina pitää huolen minusta, mutta hän on poissa tänään. Tänään sinä teet sen sijaan. Joten leikitään! Leikitään leekoilla! Vai että leekopalikoilla? Eikö me tarvita Atajakumon sitä varten? No siis... Mä tanssin vaan kurussa, mä näkee tää pizza boomer. Mitä?! Me voimme leikkiä leekoilla ilman Atajakumonia vai? Sitäkö se siis on? Tarkoitatko sinä, että leikitään palikoilla? Ei tarkoita sitä, että me pelottelemme Atajakumonia ja katsomme, kun hän pudottaa palikkansa ympärillä ja sitten me nauramme hänelle. Nää. Sitäkö se siis oli? Ei, leikitä jotain muuta. Mitäs me taistelemme? Nää taistelen sinun Digimoniasi vastaan. Mä en oikein usko, että se on hyvä idea. Voi jumalauta. Hyvä on. Jos turpaa haluat, niin turpaa sä saat. Tää on melekosta lapsen vahtimista nyt sitten. Acceleration boost, oh yes! Minä aion antaa sinulle kuoleman! Haha, mitä mä sen... Otapa vähän vettä päälle, niin rauhoitut! Ai helvetti, minä oon vihainen nyt! Ha, turpaa saa! Turpaan tulee tää tukka lähtee. Attack charge field! Idle bubble! Tuo oli virhe, se ois pitänyt tehdä se PM. Nyt sä kuolet. Hyvästi! Chaos flare! Boom! Pits, get out the way! Sinne meni. Voi ei. Voi ei, moi ei. Hups. Perhana minä häviäsin. Minä en voi liikauttaa muskeliakaan. Vihan häviämistä, mutta olihan se hauska. Okei. Minä pidän pienen tauon ja sitten tapaamme erää kakkosessa. Impmon! Oh, tuo ääni. Cyberdramon! Se on Digimon, joka huolehtii minusta. Hei! Typerys, mitä sinä teet? Ei, me vain leikimme. Hiljaa, Impmon! Minä puhuin tälle typerykselle. Sinä siis odotit siellä asti, että minä en ollut kotona ja yritit ottaa minun Impmonini. Onko se sun lapsi? En minä. No siis... Juuri niin, Cyberdramon. Toi jätkä yritti kidnapata minut. Mitä? Eipäs. Mitä? Siitä sinä et onnistu! Hyvä on sitten, Cyberdramon. Tapellaan sitten vain Cyberdramoni, jos se edes on sinun oikea nimesi. Oho, sillähän... Hei, noin saa tehdä! Voi jumpe!
Ootanpas, onkos tällä... Joo, tällä on revival. Revival. Okei. Okay. Eikö, en mä ton tilalle sitä halua. Eikö haluanko? No mikä ettei. Anteeksi, mä mietin, mitä mä tein. Okei, okay. Eikö joo, pidetään samalta. Okei, okay. Näillä mennään. Venom Trap! Ai saakeli! Sinä saakeli teit virheet, minä lyö sua turppin! Eikö mitä mä nyt tein? Mun piti herättää toi henki toi Digimon. Ei hyvä näkö mulla on järki pelittää. Okei, okay, miten vaan? Joo, jatketa. Ei saakeli, mä oon niin järkevä. Samatta ja me pois. Otetaan kipputilalle. Eikä oteta. Mennään nyt vaan näillä. Joo joo, ihan sama. Hyvä ne aika. Mä oikeesti ymmärrän mitä vaan tekemässä. Tää ei taida toimia tähän, ei. Mä testaan kuitenkin. Dispel! Ei se taida toimi. Joo, ei toimi. Ei sit. Joo, niin me vähän oletin. Herran jumala. Perhana minä sinulle näytän. Acceleration boost. Desolation claw. Saakeli. Perhana sun kanssas. Final aura. Haha. Meillä on nyt vähän niinku kaksi hiilaajaa täällä. Se on vähän huono homma, mutta no. Koita nyt rauhoittua, ota vettä! Hyökkäysvoimaa! Nyt minä sinulle näytän. Maista tästä. Chaos Flare! Boom, bitch, get out the way! No, se on resistoi meitä, mutta silti aika hyvin tuli tämä kenni. Desolation Claw! Avoi kuku katsu chanssi levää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 
suklaa. Ai, lopeta. Herra Jumala, jatka ihan sairaan sekas. Joku vähän voimakkaampi tähän. Ei meillä ole täällä oikein mitään. Meillä on Jutta. Juttaa. Venom Trap. Jaaha, et sellaista. Vai et sellaista peliä tänään? Chaos Flare! Boom! Bitch, get out the way! Desolation Claw! Teppä PM se, kun sille ei muutenkaan oo tota noin. Sä teit väärää henkilöä! En syy! Nyt mä oon vihanen. Sä suututit mut juuri ja mua ei suututeta. Ei vai! Nouse ylös, Juppa! Nyt tapella! Saakeli! Tästä saat! Positron laser! No mitä? Dispel! Älä vits. Älä vits. Attack charge field! Venom trap! Sinä kovasti yrität inkkaria myrkyttää, mutta nyt sä kuolet. Hyvästi! Akuitsan leferessa! Haja! Ei ihan kuollut, mutta nyt se kuolee. Nyt se kuolee oikeesti. No ei se ehkä kuole, mutta kuitenkin päihitetään se. Positron laser! Oh yes, voimaa! Noin, sinne meni. Mitä? Pysy poissa! Älä kose Immoni! No siis... Mitä? Etkö sinä tullutkaan näppää Immonia? Sinä olet hänen lapsenvahti. Mitä tarkoitat? Mä taas sivä kurssi, mä näkän, että pizza boomer. Mitä? Immonko sinut palkkasi? No sain sinut Cyberdromon. Menit lankaan. Tuletko sinä todella tähän yrittää minut nitnapata? Ai!
Yritetkö sinä valehdella minua? Minulle. Anteeksi, minä vaan ajattelin. Minä vaan ajattelin, että se oli hauskaa, anteeksi. Minä oot laittanut kaikkea päin mäntyä pelleilylles. Minä olen pahoillani... Minä olen pahoillani väärinkäsityksestä. Seinpäruma pyytää anteeksi. Ai. Sinäkin pyydät anteeksi. Anteeksi. Mutta minä palkkasin tämän, jotta sinä voisit levätä, niin. Sinä aina pidät minusta huolta ja ajattelin, että se on hyvin väsyttävää, joten minä ajattelin, että sinä saat välillä levätä. Ipmon. Tekosyyt. Ai, miksi sinä lyöt minua? Etkö sinä usko, että se on vähän julmaa tuolla lailla? Sanoa tyyppi, joka tuli tänne sinua varten, niin että tää jätkä, häh? Oh jee, anteeks vaan. Kiitos kun tulit leikkiin Ipmonin kanssa. Minä hoitelen tämän tästä eteenpäin. Minä haluaisin leikkiä lisää. Okei, leikitään myöhemmin. Noin, olemme suorittaneet sen täydellisesti. Aivan täydellisesti. Onks meillä oikorettia pois täältä? Apua, mitä mä teen? Onks meillä apua? Mä en osaa. Anteeks, väärä nappi. Tuosta! Onko meillä oikorettia? Täällähän on niitä jotain semmosia juttuja. Homegate. Tää käytetään tätä. Joo. Eikö käytetäänpäs? Älä huijaa mua. Mennään takaisin alkuun ja sit mennään täältä ulos. Ja sit ulos täältä, okei. Sillä lailla. Noin. Olemme onnistuneesti suorittaneet tehtävän. Haetaan vielä palkintoja. Sit voidaan yhdessä vieraista. Ja hommi vierasti jo etuajassa. Ei sä haittaa. Saat anteeksi. Noin. Selvä. Aivan ihana, että haluatko siihen juokasta kupin kahvia? Joo, minä jään tänne kahvittelemaan minun rakkaan blondi Alphamonin kanssa. Joo, kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Minä olin Rimpula ja sinä olit Maija Vilkkuma. Hei hei, hoi, joo, hyvästi.